Joo, elikkäs moi taas. Toivotaan, että tää nyt tee samaa kuin edellisellä kuvauskerralla. Elikkä en voinut julkaista viime kuvauskertaa ihan vaan, koska tää OBS tykkäs tökkiä niin paljon, että podilla on nälkä, enää syöttään se. Toivotaan tosiaan, että mun opsi ei kauheasti mulle vittuilisi. No nyt ollaan menossa tosiaan Fikromeen tekeen 3 kisaa. Ihan vaan. Koska niitä mulla on enää tälle päivälle jäljelle. Kello tosiaan 2 yöllä. Tai itse asiassa, no, vartin yli 2 yöllä. Kun mä tätä kuvaan. Elikkä parhaat kuvausajat. Ei se mitään. Tällä hetkellä en oo missään seurassa. En oo viittinyt. Ja tosiaan mä oon Suvi. Pelaan hahmolla nimellä Aida Silverheart. Mulla on hevosia tosiaan tää Fast Fighter, joka on 10-levun, näkyy tuolta kada vähän. Ja... mennyt taas päin. Ja penkki. Ja sit tosiaan mulla on mun ensimmäinen hevonen Fast Champion täällä kanssa. Ja mulla on 3. hevonen, mutta sen nimeä mä en muista oikeastikaan. Ei vaan voi sellaisia muistaa. Ja mä nyt toivon, että tää ei kauheasti tökkis. Ainakin vielä näyttää ihan hyvältä tuolta OBS:n puolelta. Sitten käännytään tänne. No varmasti moni kysyy, minkä ikäinen mä oon. No, sanotaan, että mä oon yli 18 reippaasti. Mä en vielä ainakaan kerro teille ihan tarkkaa ikääni. Se ei oo niin tarpeellinen teille tietoon millään muotoa, etteien täytyisi sitä saada tietää. Tai en ainakaan näe teille sitä tarpeelliseksi tiedoksi. Tosiaan on tätä peliä nyt pari kuukautta pelailu, että mä aika intensiivisesti on pelailu. Mulla on nyt ollut kyllä pari viikon tauko. En vaan oo jaksanut pelailla. Katsotaan. Mulla sit menee yleensä näissä hermo. Toi on tutuin mulle ratana. Kaiketin. En oo ihan varma, että onko tää se oikea rata. No, katsotaan. Mutta ainakin menty ihan silleen hyvällä tahdilla. Joo, on tää se. Sitten on kyllä aikaa, kun mä oon tän radan viimeksi vetänyt, että saa nää. En takaa mitenkään hyvää lopputulosta. On aika kehno tällä teisratahommissa, mutta ei se mitään, ei se mitään. Mennään nyt näillä mitä on. Ja esteisiin en millään mennä osaa hypätä, näin kuin näin. Ei vaan, ei oo mun juttu. Kyllä vielä opin. Ihan varmasti mä opin, mä lupaan. Ja tosiaan mä toivon, että saisin tänne joskus jonkun pelikaverin itselleni. Tää on aika tylsää yksikseen. Tässä vaan höpöttää. Sillä olisi ihan kiva, että mulla olisi tässä joku kuvauskaveri. Että sais vähän jotenkin muidenkin ääntä kuuluviin kuin vaan omaa. No on vähän tylsä vaan yksikseen aina pelailla ja kuvailla, kun ei oo oikein silleen niinku. Kukaan IRL-kaveri tätä peliä ei pelaa. Yllättäen, ollaan sen verran vanhoja. Joo. Mut mä en tiedä, mä nuorempana itse pelasin joitain Star Stapleja. En kaikkia oo pelannut. Kyllä, koska ei kone sitten enää tykännytkään yhdessä välissä toimia. Muuten mä olisin varmaan kaikkia pelaillut. Omistin siis ennen kyllä kaikki. Tällä hetkellä tosiaan ollaan Fikrovessa ja koitetaan hyppiä edes jotenkin. Varautukaa siihen, että mulle tulee aina aivokatkoksia välillä. Niitä ei tule 1 eikä 2, vaan niitä tulee varmaan 1 000 000 yhden videon aikana. Koittakaa totutella siihen.
Se kyllä paranee tässä ajan mittaan. Ja en tiedä, kuinka monta otosta on ottanut niin kun vielä tuun ottamaan ihan, et saa sellaista materiaalia, mitä julkaista. Ja peli itsessään mulle voi pottuilla, oho. Että OBS ei sitten kuvaa tätä hyvin, eli mun pitäisi todennäköisesti etsiä uusi kuvaussofta, ja nyt mä en pääse tostakaan yli. No niin, se oli siinä, ei se mitään. No en mene uudestaan. Vaan katkaisen tähän ja katon videon, että miten tää nyt meni, pätkikö vielä ja näin. Hei hei!